Hola kaikille! Nyt mä kuvaan tän vuoden toista Halloween-videota. En tiedä, tuleeko mä kuvaamaan enempää Halloween-videoita, mutta kuitenkin. Eli nyt mä lisästään mun huone Halloweenin tyylisemmäksi. Mulla onkin nää kummitukset täällä jo. Mutta niin, mä ajattelin laittaa näihin tähän naruun. Tuosta ei näkyisin. Mutta mä otin tähän naruun laittaa tämmösiä pimeän saatavia pääkallo luurankoja. Tämmöisiä mä tulin Halloweeniksi. Ja tämmösiä juttuja. Näillä narulla mä laitan sen mun pitäisi sanoa näihin kummituksiin patterit. Niin. Nyt laitan patterit. Niin. Sitten on tämmöinen paketti, missä mä otan jotain hämähäkiseitä ja tommoista mä laitan. Niin ehkä se tulee sitten Halloween-tunnelma. Sitten kun mä pidän Halloween-juhlat, johon nyt ei tule ketään niinku vieraita. Mutta siis kuitenkin, niin sitten mä niinku siirrän ne pois mun huoneesta. Että joo. Niin. Tää on ihan super. Mutta se ei liity tähän videoon mitään, joten ei kai lähdetä videon pariin. Eka mä voitin laittaa noin patterit näihin valoihin. Ja olikohan noissa isot? Toivotaan, että ne oli isot patterit. Otan tää pois. Ja nyt laitetaan noin patterit. Patterit näihin. Onkohan väärän kokoinen ruuli meissä? Ei ole. Yes, isot patterit tulee. Ja joo. Mistä tää tulee? No niin. Ja sitten ruumiisseli ja laitetaan vielä takaisin Katsotaan, että nämä toimii. No ei näytä. Tämä valosalla on vielä hirveän kipalta, mutta sitten kun mä saan videon lopussa vielä valot, niin sitten näette paremmin, miten miltä se näyttää. Ja joo. Mä saan vain nää peukkuu pystyä tykkää tällaisista sisustusvideoista ja tällaisista, koska mä tykkään tehdä tällaisia ja nää on kiva tehdä. Ja on sit kiva sisustaa muutenkin ja jouluksi. Mulla olisi ihan super paljon kaikki sisustusvideo, missä mä otan joulukuuset, kaikki lattia, ovi, matot ja kaikki, niin siinäkin muistakaa paljon peukkuu pystyä saatte sellaisen joulusisustusvideon. Siitä on se marraskuun aikoihin, koska siinä mä marraskuun aikoihin hyvä mun joulujutut. Ja silleen. Mutta ja muistakaa paljon peukkuu pystyä. Jos tykkäätte tässä videossa, niin muistakaa, että joutuu mukaan auttaa sen meidän tilauksessa. Ja joo. Täällä on ne patterit. Mutta sitten kun mä tehdään laittelen näitä, mä sakt vaan tosta. Ja tilan tää kyllä häiritsee. Eli sitten seuraavaksi. Tästä löytyy sitten langan alkukin jostain. No niin, jos ihmetätte, missä kamera, tai sitä video loppu tälleen tyhmästi tuossa välissä kesken, niin se on siitä, kun mun kameran tallennustila loppu. Mut joo, jatketaan. Tältä näyttää. Ja jatketaan. Mä hukkasin sen toisen naun pätkän. No, minäkin. Eikö nyt löydy? Tän narun pätkä. Ja joo, näitä on ihan hirveen isoja, koska narun pätkiä sen lisäksi alkaa näyttää tyhmältä. Sitten seuraava. Ja no, näitä pitäisi näkyä pimeässä. Mä testasinkin näitä, kun ne näkyy pimeässä.
Nyt kyllä vähän meni alas. No niin. Nyt laitetaan noin. Ja sitten. No niin, ehkä näitä on paremmat tuossa noin. Joo, minä otan avaneet kolme tälle kuolle, ja tosi paljon avaneet ollaan tänne. Uskon, että se näyttää vaan videoissa kivoilta. No niin, sitten otetaan vaan kakkaan takaisin. On. Solmu. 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 Joka paikassa. Mä en tiedä, missä se lämmässä on. Onko se lanka loppunut kesken? Joo. No niin. Nyt. Aika vähän tuommoinen. Ja voisin käydä katsomaan aikaisempikin vuosia, mutta haluan videoita sen takia, koska niitä on siellä ehkä enemmän niitä. Koska mulla tulisi muitakin kaikkia kuuleja videoita tuossa vähän tuossa lähiaikoina, niin sen takia, että Halloween videoita ei nyt oikein tuu. Ja silleen mä kyllä kysyin teiltä, että haluatteko te niinku Halloween, missä mä teen Halloween ruokia tai erilaisia, vai sit jotain sellaisia muita, mutta te päätitte, että haluatte tämän videon, joten täällä ollaan taas. Niin kuin mä sanoinkin, niin tuonne. Oho, menee. Tää kyllä päättää videossa, mutta se näytää, että oikeesti ihan superkivoilta. Ai, käsi on pahasti. Noin. Noin. Eli tälläs paluja alas. Ja sitten ehkä vielä yhden kaipaisi, mutta ehkä mä en nyt laita. Ehkä mä käytän nyt ne johonkin muualle. Mutta tänne jäi siis vielä... Olisiko 7? Niin joo. Toi on laitettu. Lankaa kaitaan vielä. Eikä ruumiinveisseliä. Sitten mennään tämmöiseen pakettiin. Täältä mä otan vaan tiettyjä juttuja, mitä mulla on käänteis kuulunut tän panettiin, mutta tää ei oo mihin ensin, vaikka tää on ihan älyttömän hieno, mutta tollanen. Otan tästä ja sitten tää on tätä tällaista. Asia ratkaistu. Ja tätä ei tule hirveästi, koska tässä tulee musta yhdessä niin ihan super paljon tätä, kun mä saan tätä levitettyä. Ja jos haluatteko te vielä se Halloween special. Okei, musta se menee vähän myöhään Halloween, et silti ei sit ole enää niinku iloa teille, kun Halloween on niinku ohi jo. Mut kun mä sisustaisin niinku muun silleen, tota niinku kaikki, mihin mä itse herkkuin mä laitan tarjolle täysin, mut kun, sit kun jos mä laitan Halloweenina vasta, niin sit menee vähän myöhään silleen Halloween on sit ohi, niin eikä tää kiinnostaa kautta Halloween videoa. Silleen. Tuleekohan tästä on sellainen keskivä niinku. Onko vähän törkeä laittaa tapa? Ei, kyllä tohon kanssa oli.
Hei, niin mä keksin. No, ei se kyllä tohon kanssa ole, mutta olkaa nyt sitten siinä. Noin, ja sit, missä nää? Näin, tältä näyttää. Joo, tosta leikataan tuolla. Tai... Niin kyllä yleensä leikkaa saksilla tota, mutta nyt on vähän niinku pakko. Mä en yksin leikkaa. Koska normaalisti mä otan sen verran isoja klöntsiä, mutta kun mä en viitsi tähän niin laittaa hirveän isoja klöntsiä. Ja koska mun mielestä nämä on kivempi, kun ne on tosi pieninä, eikä sen isoina klöntsinä. Niin tota... Et joo. Niin. Tuota, että se pysyy tässä. No ei pysy. Vielä yksi kerta. Noin. Alkaa näyttää nyt tällainen pahvelmaalta. Sitten tietysti tätä hämmättää. Kyllä nyt vähän näyttää halloweenilta. Sitten hello. Tässä näin valo. No niin! No. Tää on aika näyttämään ja tää on ihan super kiva. Ja kohta me saamme tän valon ja sit katsotaan, että näyttää. Jee! No niin. Nyt saamme tän valot, mutta haluan näyttää ne sitä ennen. Tänään, että meillä on tällaisia lukurankoja täällä. Ja tuossa on tosi hämäräkkejä. Sitten tää on nää tällaiset perus kummitusvalot. Tossa alkaa rummat kyllä. Tosiaan. Sitten täällä on tällaista koristetta ja tällaista. Ja nyt saa muuten vaan tällä, että on ihan super cool. Mä laitan vielä tästä nää kummitusvalot päälle. Niin. Ja nyt täällä. No niin, nyt samat välillä. Vitsi, tää on cool. Oikeesti ne on aika karvivat suoraan sanottuna. Ja vitsi, tää on upeat. Mutta samoin tosta valit, jos ne oikea taas jossain vaiheessa hohtomaan. No aika surkea hohto on kyllä. Ei kyllä pärjää. No siis kyllä mä näen paljalla silmällä, että nää niinku hohtaa, mut tässä kamerassa ei kyllä näe, mut kyllä mä niinku näen, että nää hohtaa vähän niinku tuosta vielä pois. Kyllä sille vähän hohtaa, mut se ei tässä kamerassa näy, mut siis aika surkeet. Täältä näyttää ihan super ihkot. En kestä, tässä on ihan super ihanaa. Tätä oikeesti ne Halloween tunnelma tästä. Mut toisaalta komea kyllä. Niin voi hallinnan tunnelma. Mut joo. Hei, kiitos, että katsoit tämän videon. Muistakaa painaa peukku, pistä tekemään tästä videosta. Muistakaa teiltä mun kanavassa vielä tilauksessa. Ja joo. Ai. Ja 80 tilaajan spesiaali. Tulee, mutta siinä kestää vähän kuvata. Niin joo. Mut siis se on jo päätetty. Ja silleen, ja te ette vielä tiedä, mikä se on. Mutta se viisi, kun mä julkaisin sen videon. Mut joo. Ja kannattaa mennä seuraamaan mun Instassa ja kaikkien muuta tuolla alhaalla lukee mun Insta-käyttäytynyt, koska siellä yleensä mä kerron kaikkia paljastuksia ja kaikkia muita tietoja ja kaikkea. Ja mut joo, kannattaa katsoa lukea tuolla alhaalla jutut
jutut tai tekstit, ja sitten esille on, moi moi! Ja hyvää Halloweenia kaikille, vaikka ei olekaan vielä Halloween, varmaan silloin kun julkaisit video, mutta hei, moi moi! Ensi video!